Arvoisa puhemies! Tässä esityksessä ehdotetaan muutettavaksi arvonlisäverolakia sekä Ahvenanmaan maakuntaa koskevista poikkeuksista arvonlisävero- ja valmisteverolainsäädäntöä annettua lakia eli Ahvenanmaan erillislakia. Arvonlisäverolain terveyden ja sairaanhoitoa koskeviin 35 ja 36 pykäliin tehtäisiin viittauspäivitykset uuteen sosiaali- ja terveydenhuollon valvontalakiin. Kyseisissä arvonlisäverolain säännöksissä viitataan yksityistä terveydenhuollosta annettuun lakiin. Yksityistä terveydenhuollosta annettu laki on kumottu 1.1.2024 alkaen sosiaali- ja terveydenhuollon valvonnasta annetulla lailla. Tämän vuoksi arvonlisäverolakia tarkistettaisiin näiltä osin. Vastaavasti Ahvenanmaan erillislakiin tehtäisiin arvonlisäverolakiin ehdotettuihin viittauspäivityksiin liittyvä muutos. Ahvenanmaan erillislakiin lisättäisiin säännös, jonka mukaan arvonlisäverolain terveyden ja sairaanhoidon verovapautusta sovellettaisiin myös yhteiskunnan valvonnan piirissä maakuntalainsäädännön mukaisesti olevien yksityisten terveydenhuollon palveluntuottajien antamaan hoitoon. Muutoksella varmistettaisiin, että terveyden ja sairaanhoitoa koskevaa verovapautusta sovellettaisiin jatkossakin Ahvenanmaan maakunnassa vastaavasti kuin muualla Suomessa. Arvoisa puhemies, terveyden ja sairaanhoitoa koskevan verovapautuksen tosiasiallinen soveltamisala säilyisi ennallaan. Esityksellä ei sitten olisi vaikutusta arvonlisäverotuottoihin. Muutokset eivät myöskään aiheuttaisi verohallinnolle lisärahoitustarvetta. Ja ehdotetut lait on tarkoitettu tulemaan voimaan mahdollisimman pian.